Ei, voi vittu. Ai tossa toi on. Se ylhäällä. Okei, ai se meni nostaa näköjään. Tuolla on toi tyyppi tossa. No voi vittu! Ei oo... Eihän me sitä ei kumminkaan ladata ja nostaa, niin... Sulla on kumminkin ladattu ase. Toinen oli tän talon tuolla nurkalla, tuolla oikealla. Ui vittu! Noniin. Ai tää on suomalainen vielä. Kuoli siihen just, joo. Ei pärjännyt suomalaisia. Vitun homo tapa itses vittu.